kyllä lähtee. Tää pala mun mielestä menee heittämällä. Tämä menee ihan hyvin tuolta, ei tarvii tuosta roijata. Niin, se lautanenhan vietiin meinaa tosta vittu köydellä tonne ylös. Niin. Tosta noin. Mut arvaa vaan, että se lautanen on huomattu, kun nää painaa jo 15 kiloa. Joo, mut ei toi narun perästä tunnu missään. Mut mä luulen, että toi mahtuu menee. Ja jos ei mahu, niin sitten vittu ei näy konstit siihen lopussa, saatana. Ei niin. Ei muuta kuin hitsataan se siihen kiinni. Saa se tosta. Siihen putkeen se. No saatkohan se tuosta ruosteista putkista? No okay. Jos se vähän sen ottaa siitä, hyvä on. Voihan se olla, että se ei ota tarpeeksi. Ottaa saatana. Kohta näkyy saatana kuvat. Kohta näkyy. Valmista jo. Ei oo vielä. Miksei oo? No, liian hidas. Voi että, sataa urakka kohta vettä. Kusee. Urakka kusee. Kyllä, näin menee. Tosta pitää lyhentää. Kestääks tää nyt varmasti? Se on laskettu suunnitteluohjelmalla. Ahaa, paljon sen pitäis muuten kestää? No ainakin joku, mä en muista tarkkaan sitä arvoa, mutta se oli monta sataa kiloa. No niin. Eiköhän siinä. Koska hitsaussaumahan kestää, vaikka minä tuosta vaan heppaisin kaksi heppiä, tai neljä tuohon. Sinä et saa sitä, vaikka miten roikkuisit siitä irti. Ei sitä koskaan tiedä, supermies viheraho taivuttaa raudan kuin raudan. Niin. Hyvä tulee. Tulee. Oli vaan unohtu. Tää on muuten märkiä nää. Tai ne on vähän kastunut. Täällä on muuten puluja jossain, kuuluu sellaan hujellus taas. Otetaan siitä uusi puikko. Sabin puikot ovat parhaita. Niin, no kyllä se siinä pysyy. Kyllä mä saan sen täytettyä. Hyvä siitä tulee. Sehän on aina silleen, että minkä hitsaus niinku menee väärään, se rälläkkä korjaa, ja minkä rälläkällä ajat väärään, se hitsaus korjaa. No niin.
tuolla luistaa. Hihna luistaa. Ai päässä. Niin. Se on hyvä homma. Minulla ainakin hihna luistaa. Minä luin sen internetistä. Se on silloin pakko olla täysin totta. Kyllä, sen kaikki mitä internetissä lukee on totta. Tietenkin. Siellä ei voi olla väärää tietoa. Ei voi. Tuhat surisevaa kärpästä ei voi olla väärässä. Se on muuten entinen terä. Niin on, kun nää on... Pilteema. Niin. Ja kun nää on poltettu sen 200 kertaa varmaan. No, kuvataan poraa, miten... Katsokaa, miten... Pilteeman laatu. Pora. Vaan näillä on aika monta reikää porattu. Onko vaan... se tullut virallinen reikä? Mutta ei tänne ole vielä mitään reikää tullut. Yksi reikä on nyt saatu aikaiseksi. Näytä katsojille, miten paksuun me teemme reikä. Tämähän on kevyttä kenttäasennetta. Vittu, kun se niistä ei meinaa nyt mennä siihen perkeleen. Mene, mene. Mulla puutuu käsi kuvate. Mulla puutuu kans kädet porate. Kyllä se sinne joskus menee. Mikä? Toinen pora on jo nyt eri kokoa. Tämä näyttäisi olevan terävä, elkää me polttako tätä. Tämä saattaa olla semmonen, jota ei ole ikinä vielä poltettu. Olihan muuten lihava itikka, mikä mua yritti kupata. Mä pistin sen nyt tohon. Yritit kuppaa ja sieltä tulee seuraava kuppari. Katsokaa! Reikä! Virallinen reikä. Reikä! Reikä tulee. Varokaa yön pimeinä tunteina. Virallinen reikä tulee ja iskee. Muistappasi, vain otettu lääke auttaa. Kyllä, nimenomaan. Sen takia minulla onkin niitä monta kymmentä erilaista purkkia vaivaan kuin vaivaan. Se on hyvä olla lääkitystä. Vielä kivempaa on, kun se lääkitys on kohdallaan. Saatana. Tällainen pikaistukka ei ehkä ole niin hyvä. Semmoinen perinteinen, se on hitaampi, mutta sen saa paremmin kiinni tuon vitun poran siihen. Kyllä. Tämä on minun oma mielipiteeni. Me poraamme täällä. Jatketaan porauksia. Porausharjoituksia. Saatana, se meni läpi. Nyt sä porasit sinne asfalttiin reijän. Anteeksi, pitääkö minun tulla valaamaan uusi asfaltti? Pitää valaa uusi asfaltti. Ei se haittaa. Onko se monen millin terä? Tää on 8 nyt. No se kierrättäänkö ihan? Menisiköhän se siitä läpi? Ei, se vielä pitää isompaa vähän.
vaikka se kymppi, niin onpahan sinne sitten pelivara. Mutta hei, mutta mitenkäs sit, kato, kun kyllähän täällä on sitten se miinusmaa ja tämä maa on kuitenkin. Joo, mutta jos me laitetaan siihen erotusmuuntajan väliin, niin vittu, ei se, se ei ole enää missään potentiaalis mihinkään. Niin mikäli se mun erotusmuuntaja vaan kestää, että on saatana kemppiläisen. Pohdimme juuri hitsaamista niin, että mulla on satelliittivirittimet paikallaan, että mä en jaksa irrotella niitä johtoja. Mä mietin, että erotusmuuntaja tohon kemppiläisen väliin, niin silloinhan se killuu omassa potentiaalissa. Näinhän se menee. Mutta kestää se mun erotusmuuntaja 16 amperia, se on, kyllä se voisi hetkellisesti kestääkin. Kympin se kaikki. En muuten ole varma kestääkö. Mutta eihän siinä nyt tarvii tää... Ei se tota hajota, mutta sä ottaa mun muuntaja, jos se jotain hajottaa. Ja siis, ja sitä vaan, että... No, sehän tietysti vähän pomppaa se virta, kun se puikko syttyy. Siinähän se on suurin... Niin virtahan siellä vaan pomppaa, kyllä, eikä mikään muu. Mutta tota... Saako se? No joo. Kun eihän sitä täydellä virralla ei tarvitse hitsaa. Se voi tämmöisellä pienellä puikolla murjesta, niin sehän tarvitse siihen kuin joku... Mitä mä haluaisin tollasen koneen nyt? No on niin vitun kalliita, että eihän tollasia ole perkele vanhaa. Ja ne uudet minarkit ei ole enää hyviä, vittu. Niissä on kaikki LCD-nä. Mä haluaisin just tollasen pikkukoneen, koska kyllä mä varmaan oppisin jotenkin jotain räkäsaumaa kyllä tekemään. Kyllä, ja se hitsaamista hankata, kun ei opi kuin hitsaamaan. Niin, se on totta. Mut kun siitä on 20-30 vuotta aikaa, kun mä oon viimeksi hitsannut yleisesti käyttäen yhtään mitään, hyvinkin huonolla menestyksellä, en mä osannut hitsata koskaan. Mut kyllä mä niinku periaatteen tiedän. Mut sehän on jo paljon, saatana sekin. Jatkuu. Viimeinen reikä, mikä taso? Taso. Viimeinen reikä. No niin, ja se on siellä kiinni. Oli se kiinni, mutta se tota vähän tossa... Tätä nyt saa pikku kireä. Ei näköjään. Anteeksi Pasi, asfaltti se tuli taas jälki. Jälki voi kauhean. Lisätään sinne velkoihin. Minä tuun valamaan sen uuden asfaltin. Nää on näitä poria, kun niistä on lohkeillut palat, niin siksi pitää tuommoista ääntä. Täällä on alkanut muuten itikat parveiden. No, minkä tehonen tää? Onko tää niinku... Siis ei vittu! Nyt tää pitää saada videolla. Boschhan on tunnetusti saksalainen merkki. Mitä siinä lukee? Mitä siinä lukee? Maden Russia. Onko muka vittu itänaapurista duunattu? On, Bossi. Totta kai, saatana. Ei tää on jo tää joku QSA-vatin kone. Siksi tää ei meinaa tähän. Idästä ei tule mitään muuta hyvää kuin aurinko. Idästä tulee vain yksi hyvä asia. Aurinko. Ei, kyllä sieltä tulee Stolitsnajakin, on ihan hyvä asia. Ja Vladimir Putin on todella hieno mies. Oh. Tää on niinku 100 kertaa tää pora poltettu, niin se hirttää. Ei tää saa kireemmälle. Perkele, kun ois se... Perinteinen. Niin. Siis 0,5 milliä pitäs saada vaan reikää tätä alkuperäistä isommaksi. Senhän pitäisi ihan heittämällä.
onkohan tuolle tullut joku vitu kerros saata. Ei se näytä menee. Vittu hengästyttää. Niin hengästyttää. Huono kunto tai sitten ollaan tehty jotain. Jatkuu huomenna. Huomenna jatkuu. Mitäs meinaat, jos se huomennon kiittas? Kyllä usko, että ihan hyvihän tuo on mennyt, että ollaan suotu hyvin tehtyä. Ja... Kiitos putkarille hienosta välineistöstä, hapokasta, liian hapokasta. Joo, liian hapokasta. Eikö oo? Ei oo, tää on helvetin, tää on joo. Hyvä, nää pituuskin tuli. Hyvä. Eli nyt tää hästäkkä, mitä tänään on tehty, niin toi lautasanteeni, mikä tossa nyt on takana. Toivottavasti ei kauhean tuulista ilmaa tuu. On se kyllä siinä, pitäisikö se laittaa vielä jollain, en mä tiedä, kyllä kai se... Mä en usko, että se tuossa kestää, kato, eihän tää tästä... Niin, mutta jos sivutuulta tulee tuolta, niin. Sieltä sun selkässä suuntaan... Pidä se alle tuonne, se tuuli ja nostaisi. Niin. Tai jotenkin... Minkälaista ilmaa se on muuten luvannut? Aika tyyntä on nytten, mutta en tiedä. Savetta ei tarvitsisi tulla, kun on sitten... Otetaanko tavoitteeksi, että huomenna juodaan hei päiväkahvit täällä katolla? Mä en tiedä, onko mulla termaria, mutta täytyy jostain joku kuppi etsiä, että saadaan niin. Vedetään kahvit täällä. Kyllä. Vielä jos ja on... jos saatais vielä silleen, että valmis, niin on niinku, kato kun myöhään ei tupakkimiehiä olla, niin harjakais kahvit. Ei voi niin. Niitä harjakaissikareita ottaa. Niin. Kyllä, näin se menee. Me olemme sen verran fiksuja, että... Siihen tulee kuulkaa siihen putkeen sitten yksi tuollainen Ella-antenni lisää. Mutta se oli mitä? Se oli 2,5 metriä. Niin. Sitä eli se tulee vaan 2 metriä tosta ylöspäin. Eli toisin sanoen, otas muuten se kamera käteen. Älä tiputa. Katos kun mä oon aika varma, että... Pasin verran. Mä voin katso, tää kyllä kestää. Mä voin tästä katsos asentaa sen antennin sitten vielä. Mutta saatana... Varovainenhan sitä niin kuin saa oikeesti olla. Suopi, joo, on tässä tiputusta, jos oma kotitalon katto on tuossa. Kun näet, että tää on tällainen, että tää varoa. Mutta... Sehän tässä on, kun... Mut... Mulla ei ole silleen korkean paikan kammoa. Ei mullakaan hirveästi. Mä oon pentuna, jumalauta, pomppinut näitten antennien kanssa, niin sellaisissa taloissa, että... 10-kerroksisen talon katolla, missä on suurin piirtein kaide, joku tollanen samanlevyinen. Ja kuskannut siinä tavaraa vienyt ja katot alaspäin, niin 10 kerrosta alaspäin. 10 kerrosta aika helvetin. No paljon. Jos sieltä horjahat, niin ei tarvi miettiä enää niin. Niitä juttuja mitään. Että. Mut onhan nää aina vähän semmosia juttuja, että voihan sitä huomenna saattaa käydä silleen, että jää auto alle. Niin kyllä. Joo, kyllähän tossa varovaisuutta pitää olla. Pitää olla. Mut jos tossa 4 laarilla ei joku pysty tasapainottelemaan, niin mun mielestä sitten ei ehkä kuulu kattohommia. Niin, sitten voi olla, että joku laitos on ehkä parempi juttuja. Paikka. Hoho. Näetkö, että täällä on tällaista asennussoraa? Täällä voi niinku, täällä on niinku valmiina näitä juttuja. Niin, tääkin on ihan hyvä muuten, mutta tässä kohtaa se ei oikein niinku toiminut, kun... Kun tää saatana kato antaa periksi. Se niin. Kyllä tässä antennilla sille ei ole niin hirveästi väliä, mutta käytännössä se ei ole hyvä asia. Ja sit kun se on kupari putkeen, niin sitäpä et muuten hitsakka saatana. Näin on. Niin mikä tää on televisio antenni? Tossa on dipoli ja sit tää on joku suun... Radio? Se on radion antenni. Siis onks tää ulasuunta antenni? On. Oh. Aivan. Näitä ei ihan joka katolla näe. Yleisessä on, on se... On niitä täällä mun mielestä tuolla on saatana. Ja tossa retkottaa, mikä on mennyt vituiksi niin. Tossa on niitä, mutta ei niitä niin kauheasti. Ei niin, että kyllä se perinteinen on se Z-dipoli tai sit se... Niin se on just tämä. Kyllä, eli mikä ottaa mut kun vaaka mä sekä pystyy... Niin, kyllä. Eli se Z, mikä vaaka ja pystypolarisaatio, eikö se ole se siinä se idea? Joo. Molemmin polarisaatio. Tossa ei tule kuin pystypolarisaatio. Niin, mutta jos ton kääntäis ton, niin eikö se antais saisi siitä? Joo, kyllä. Mutta sit se ottaa pelkkää vaakaa. Joo. Mitä jos tähän ne sais, lähettää? Näetkö tää ei oo kiinni? Siitä puuttuu muuten ruuvi jostain syystä. Tuossa on ruuvi kyllä. Ei niin siellä... on niin, mutta tässä ei. Niin, kyllähän niin. Tää niinku kestää. Kestää. Tämähän on vitun vahva. Oh.
Ja tää itse kehitelmä tässä, niin tämähän, eihän tää kato, eihän tää niinku anna yhtään periksi. Ja paitsi tässä on muuten tiivistä, näetkö tässä, vittu, näetkö tässä näin? Että, hei, arvaas miltä vuodelta toi on. Tämä. Niin. 80 jotain. Mun mielestä tää lätkäs jossain luki. Hei, se niin on tossa se lätkä, saatana. Mä en nyt sitten ihan tarkkaan näe, mutta mun mielestä se oli 60-luvulta, saatana. Mitä sinä lukkoo? Vai onko se tässä? Ei kun tässä. 1969. Mä veikkaan. Kato nyt valmistusvuosi. Kyllä. 69. Mä haluisin tietää vittu tämän päivän tuotteet. Onko tää kone? Kenen koja? Oi, tuskin. Onko enää se olemassa? En usko. Mä haluisin ihan oikeesti tietää, että zoomaa takaisinpäin. Mä haluisin oikeesti tietää, että jos me otetaan tämän vuoden uutta kamaa, huippuimuri, niin vieläkö se rallattaa? Mitä tää on? 40? Onhan se. Vittu. 45 vuotta tää on vuonna? Niin. Jotain sinne. Jos me nyt otettais tollanen uusi, niin kestääkö 40 vuotta? Tiedätkö mikä riski tässä on, kun mä nojaan tähän ja tähän? Tää on kyllä kaukaa haettu ja vähän pilkkuun ussiva juttu. No, että jos toinen rojahtaa, niin sä oot ei tuolla. Ei joo. Joo, sekin tietysti. Tää on sähkölaitteita kumpikin. Niin. Jos jostain syystä joku vaihe vuotaa tänne ja joku vaihe vuotaa tonne, niin mä saan tänne. Niin, se vetää oikariin sinun kautta. Jos ne ei ole siis mahdotettu kunnolla. Niin. Kyllä. Se on niin epätodennäköistä, mutta täysin mahdollista. Ei pitäisi koskea koskaan kahteen sähkölaitteeseen yhtä aikaa. Niin. Kyllä, jos nämä on, joo. Oikohan se luvassa tuulta tänään? Tai nyt huomiselle? En usko. Toivottavasti ei saa, että koska aina sade on huono, koska katolla on aina silloin hieman liukkaampaa. Joo, kyllä. Muuten kyllä. Mut joo, eiköhän tässä ole tällaisia projekteja nyt, että huomenna sitten kuulkaas jatkuu. Me lähdetään nyt keittelemään kahvia. Joo. Näihin kuviin. Näihin tunnelmiin. Meniks kiinni? No ei vitu. Mikä nappi se täältä sulkee? Nyt saa YouTuben kautta taas saavat sitä. En jaksa editoida, saatana. Tuota nappulaa. Kattokaa muuten perkele naakat käy kato pilettämässä tuon, niin kattokaa noit peilaajia. Vitun naakat.